Ollaan muuten lähdetty. Ollaan lähdetty. Mihin me ollaan lähdetty? Baby, mennään ulkomaille. Ollaan baby. Ei se vastannut. Miku, minne me ollaan lähdetty? Mehän mennään kaastepiliin. Tälleen näin miesten kesken niinku keittopiili. One of the boys. Käydään hakee toi Esa tosta kyytille kun unohdettiin se. Jouduttiin tekee U-käännös. Niin. Vittu Esa unohtu. Joo. Jerehän lähti sitten etukäteen. Sillä on touareekki ja passatti kyytin päällä ja se lähti sitten pienen mutkan kautta. Me ehkä rehvataan se tuolla Raisian McDonaldsin pihalla, mistä Mikael saa aamupalan hakea. Siitä tulee tosi kiukkunen, jos sillä on nälkä. Vai hä? Ja tässä oli tämmönenkin suunnitelma. No eihän tää ole ollenkaan huono päivä sitten. Kyllä sä ruokaa saat, ei hätää. Ei olla nälässä vai? Okei. No, saa sitä. Tottakaa, vittu. Tosa työllistää ihmistä taas, voi herran jumala. Siis, mikä idea on tuollaisessa? Jos on paha paikka, että saattaa itse pudota kyydistä ja on hengenvaarallinen paikka. Niin, mutta mitä? Tässä nyt kun Tää täytyy leikata. Niin täytyy. No niin. Silloin on jotenkin paljon ongelmia pihassa. On näköjään. Se ei oo kuullut, että parhaiten ranskalaiset saa nakkikioskilta. Kyllä. No ei tossa oo mitään nakkikioskiin, niin se pitäisikö meidän siitäkään kysyä aamupala? Eikö sillä ei ole niitä ranskalaisia muuta kuin tuossa pihalla? Sähkövikoja ei ruostetta aamupala. Niin. Hän on lähtenyt lentoon. Jaatti sen Taina. On kuvit uus kesken. No niin, pitäkää kiinni on kaasu pohjassa, kun mennään ylämäkeen. Ei että pelottaa niin paljon. Oho! No ei tää nyt ihan väkivahvaa, tää 28 JTD. Mennäänkö me nyt hakemaan meidän kadonnut opetuslapsi tuolta? Mennään kattoo löytyykö se Esa tuolta. Niin. Mä katsoin, että se sateenkaaren pää tuli tänne näin. Aha. Sulla menee nyt moni tarina ristiin tässä. Niin. Menee menninkäiset ja Jeesukset ja kaikki. Taas! Vittu vyö jää jumiin. Niin. Siis. Me löydettiin Esaa. Me löydettiin mut. Tosi monta on kello. Hirveä. Mut mä menen nyt vetää mun aamu Jumalan palveluksen tonne, niin katsellaan. Hei hei. Se on just Voitko muuten kuvitella? En. Tuolla Mekassa ei ole ketään mun lisäksi. Onks mä nyt ainoa uskovainen täällä? No, mä menen vielä huutelee, jos joku tulee. Joo. Kattepilliä lähtiöitä! Mikä torikauppias sä oot? Vähänkö kattepilliä? Mitä? Takaisin en välttämättä pääse, kun ei tiedä päästäkö itekään, mutta lähdenkö mukaan? No nyt tolla markkinointipuheella totta kai. Tarjolla on paskaa seuraa ja luokatat läppää. Hyvä. Esa! Hyppää rattiin. Lähdetään tuolla. Se on kilvissäkin. Ylikylien lehmä. Tollasella kun vetäis kaattepiilinsä. Lehmällä vai traktorilla? No se tiedä, että. Jos joku vetää siellä jollakin lunalla, kuule vähän luisua, niin menee ihan loirossa siellä katsomaan ja se kyllä hattu nousee. Mitä veikkaa, että Se oli Jaatisen Seppo. Minä koko elämäni on asunut maalla. Maalla on mukavaa, sillä haisee paskaa ja lehmät laulaa. Mutta missä sun traktori? Ja kun me ollaan semmosesta köyhästä perheestä, meillä on ollut varaa minkään traktoriin, niin me ollaan kyllä käsin kaivettu kaikki. Joo. Me ollaan siemennetty ihan käsipelillä laitettu siemenet vakoon siellä. Tässä ei oo niinku mitään eroa, kun ajais rekkuliautoa. Pikkusen on pienempi, mutta kaasupohjassa saa mennä. Häh? Täällä pelottaa, että pääsee täällä perille vai ei? Elää on noin toiveikas. Niko! No. Nyt me hommataan tollanen, että mikä tuolla vastapuolella. Ei ikinä, on ruma. Älä nyt. On ruma. Tuliko tuolla se sympatia? Älä nyt. Mä just kuolasin tommoista Norjassa, mutta sit mä kattelin hintalappua, että se olisi 140 000
Niko ostaa heti 5. Mä ostan heti 5. Mikä ikäisiä sun elinettä maksaa? No, 33 vuotta. Tuntuu kuin 64. Mieti kun on, kato se mikä se on se car vertical. Mieti kun ihmisistä olisi tämä. Mä rupesin tekemään heti yhteistyötä. Joo. Human vertical. Pitääkö niinku no sehän nyt ei tarvitsisi muuta kuin ottaa tähän omakantakietoja. Niin. Joka ihmisestä. Siellä vois katsoa, että Sylvillä on ollut kuppoja 8 muuta silloin 60-luvulla. Tiedätkö mikä tossa olisi hyvä? No. Jos sä menet Tinder-dateille, sä voit ennakkoon katsoa sitä. No siis sitä juuri. Toisesta. Mä voin sanoa, että sä olisit valmis maksaa sen 2 euroa sitä hausta. Niin. Oot silleen, katot ennakkoon jo silleen, että kannattaako tän kanssa jatkaa. Niin. Kattoo sieltä, että kattoo sieltä, että onko ruununperillinen vai onko niinku aatelissukua. Jos ei ole aatelissukua, niin Mikael yhkäisee persettä sille. Vitun köyhä, huutaa perää vielä. Toi on hyvä. Tommonen. Vähän tommosta. Tosta muokkaa ja Eri hinaus! Susta tuli nyt ihan full italiano. Mamma mia! Löydettiinkö me Jere Mozzarella pizzaa? Kummalla puolella tässä on tankki? Mä en tiedä. Meille soitettiin jo Vinlaisilta, että morjesta Tiina täältä Vinlaisilta, terve! Ootteko tulon päällä? Vauhti! Vittu! Syki! Mä en tiedä mitä toi nyt tässä nopeuttaa, mutta... En oo ikinä ennen pitänyt näin isoa letkoa harjojen välissä. Jaa. Voit olla siinä ruikkimatta. On muuten vähän hiljaisen näköinen tää ranta, että ollaanko vähän oikeesti vähän myöhässä? Onko sä nyt onnellinen, kun sä saat ruokaa? Pist pois se. Sai mäki. Haitte helvettiin se. Ei ku. Noniin, pojat. Syömäsä. Mitä sä juot? Viskiä. Ja menee ku vanhaa. Paljon meillä on matkaa jäljellä. Ei muuten ihan hirveesti joo, kun tuo saarista näkyy tuossa jo. Tunteroinen. Joo, mut joo, ei siinä mitään. Nyt seuraava video tulee varmaan kun näitä laivasta ulos. Joo. Varmaan. Meillä olisi Saalassa huomenna penkkiaikamahdollisuus puolen päivän aikoihin. Hocker Racingin kanssa laitoin viestiä. Mut nyt me varmaan tehdään semmonen homma, että otan toi auto tosta alas. Käydään pesemässä se. Ja sitten me katsotaan, että onko meillä ongelmat kaikonnut, mitkä me korjattiin. Elikkä jos se lähtee aikaisemmin ahtaa mitä aikaisemmin tai ennen, niin siitä on tosi penkkejä vastaan. Jos ei, niin sitten me ajetaan tolla säädöllä. Joo. Ei muuta kuin eteenpäin. Meidän matka tyssäs nyt tähän näin. Täällä ihmetellään VAG:n sielun elämää, kun ei me saada Bluetoothia yhdistyä tähän näin. Voi pölötöötit.
Ja oliko se nyt 0 mitä? 0,7 tossa 1. Niin, mutta eikö se pitäisi olla sitten 8 ja 9 välissä? Joo, se on niinku, se käy liian rikkaasti. Täytyisi vähän aihentaa tossa kohtaa. Joo. Se on muuten tuo kiva, kun otat vaan päästä kiinni. Hei mut hei tyypit. Moi! Me ollaan kaattepiilis, me ollaan Mantorpis. Ollaanko? Ollaan me. Juhu. Mä voin sanoa, että siis Passatin synnyttäminen oli kyllä tuskaa, mutta kyllä oli tämäkin. Oli sattumuksia. Kuvattelemuksia. Kyllä. Niitä juuri. Tossa on ainakin tommonen, jos ei olla videoitu vielä. Joo. Se oli rinteri. Ai se oli rinteri? Se oli rinteri. 3-akselinen rinteri. Tänään illalla käydään kattoo ja kuvaamassa. Speksataan se. Sempus. Siis 3-akselinen rinteri. Herran pieksut sentää. Meinasin sanoa vähän iloisemman sanan, mutta pieksut sentää kun on komia. Shark driftia. Työt on kaunis. Noniin. Meillähän alkaa olla pilttuu niin kuin kasassa päin. Tai valmis. Se johtuu, tästä on puhuttu. Eikö juupu? Johtuu. Vielä vähän. Pussi päähän. Joo. Mitäs sä rupeat tekee? Laita työ E-kerran tulpan paikalle vai? Niin kai. Joo. Ja sitten ilmataan jarrut ja... Joo. Kyllä. Elikkä ollaan saavuttu. Kerro jotakin meille sun autosta. Ei muuta kuin että se on paska. Se on paska. Se on nyt 7. vuosi. 7. Niin, jota mä ajan sillä ilman, että mä oon mokria. Meillä on metriikään vielä ajettu ja on avattu moottoria. Okei. Tää vähän driftingiä. Mäkin ajattelin kokeilla. Ei mennä.
Ei mennä yhdessä. Mun pitää harjoitella vähän paineita. Oppii siellä. Kun on tarpeeksi törmäillä, niin oppii vai? Eikö sä ajanut sitä Rislatia? En. En. Mä opettelen ajamaan. Tai ensimmäistä kertaa kun mä ajan. Joo, me katsotaan mitä me keksitään. Tsemppiä. Meillä on ihan tuolla pääkatsomon vieressä. Siellä alamuttessa. Meillä on yksi. Meillä on Passatti. Passatti. Joo. Tuu kattoo jossain vaiheessa. Täällä on vähän niinku game on ja pojat lähti katsastaan Passat ja Olisiko tos sirkkelinen? Tunnelma. Joo, ei. Hyvä on tunnelma. Hyväkö tulee? Tulee paras. Hyvä. Täältä on yhdet vyöt laitettu ja sieltä seuraavat. Ja täällä Miku teippailee. Teippaaja bro. Kyllä. Siellä oli vähän rakoa, niin teippaillaan se umpeen. Tosiaan tuosta tuo umpeen. Vahto sammutin siitä ja lähtikin. Ja täällä on teipit vedetty. ei. Emme ole semmoista. Me tarvitaan tollaset. Ehdottomasti. Miku taas yöllä jotakin pepettiin. No en herännyt siihen. En mäkään kuulu yhtään mitä mä nukuin. Yöllä nukutaan eikä kuunnella mitä Miku selittää. Meinaaks täältä löytyy? Löytyykö? Ne on varmaan 2 milliset. Nää vois mennä.
Men jag säger det, alla ni som har fick färdigt redan på och kanske hunnit med att käka lite och sådär. On menoja, on meininkiä jo. Toi ei ihan hirveästi enää periksi toi hiekka tuolla. Ja kyllä mä nyt jo sanoin, että vähän hirvittää mennä tonne isojen poikien joukkoon. OnlyFansiinkin sisältöä. Mitä? Ei mitään. Kuuma tuolla autossa. Varmasti. Vielä kun joutuu venailemaan sen niin kauan. Ukkaortti auki täällä. Joo, siis annetaan se jäähtynyt kunnolla. Tänään ei enempää ajetakaan. Haluatko videolle jotain fiiliksiä vai lopetanko kuvaamisen? Jaa. No kuis meni? Jännitti. Se oli villi, kun oli isot pojat siellä takana vähän hiilostamassa. Ja siis ykkönen, kakkonen, tosi kiva. Tosi kivan tuntune. Ja siis auto toimii, ei niinku mitään siitä pois. Mut mä en tiedä mitkä rengaspaineet mulla on tuolla takana ja kakkosella se jaksoi tuolla päädyssä mennä luisussa, mutta sitten kun mä yritin tulla tuohon päätysuoraan tohon mutkaan, niin kyllä me semmosessa varmaan 3 asteen kulmassa tultiin luisussa ja sit se alkoi vaan puutuu. No. Et nyt otetaan hukkaportti auki ja mennään Peltolan Teemut kysymään, onko sillä joustaminen. Kyllä. Mutta ei oo kyytiä tarpeeksi vetää tuolla luisussa. Et jollakin pikkuradalla kyllä. Et toi päätymutka mikä tuolla on, niin kyllä sen pystyy vetämään tuolla ihan hyvin. Ja pienellä kytkimonalla kun pistää vaan vehkeet luisuun, niin kyllä eli tossa on niin paljon pitoa. Tossa on niin paljon pitoa ja tiiäksä, meillä on niin vähän voimaa tossa tällä hetkellä. Se alkaa käymään rikkalla ja se haluaisi, että se ahtaisi, mutta se ei ahda. Elikkä nyt vaan kun kone on jäähtynyt, niin hukkaportti auki ja mennään Peltolan Teemulta ytsiin uutta jousta sinne. Joo. Moi Teemu! Miten sulla menee? Joo, ihan tuolla hyvin. Ajatellaan, laitetaan vähän autoa iskuella tai Breisladin voitto. Millaiset odotukset? Ei ole paljon odotuksia, en ole ajanut kertaakaan luisussa sitä Pariisia, niin en tiedä tuolla autolla. Ja pari vuotta sitten viimeksi Kilpurilla. Ei nyt ihan kauheita odotuksia ole. Ja mä tiedän, kun mä oon Breisladin ajanut aika monesti, niin menee jälkijunassa sinne, niin siellä on hiekkaa niin paljon, että siellä on ihan työmaa, että pysyy radalla. Joo, mä katsoin, että aika moni oli nyt jo vetänyt ulos siellä. Kyllä, ja siellä on Pariisi on niin täynnä hiekkaa, että se on niinku se pelikasa ajais. Ja sulla ei ihan hirveästi maavaraakaan oo. No ei oo, ei se paljon paraneen dirt droppeja tehdä kyllä. Että aika rauhallisesti pitäisi sinne kyllä mennä. Sä säästelit sun ykkösautoon nyt vai? Mitä Sä säästelit sun ykkösautoon nyt? Joo, se tulee sunnuntaina tähän ja se laitetaan kyytiin ja tämä bussi jatkaa Kilpurin kanssa Irlantia kohti ja me painellaan kotia päin sitten. Sä lennät perästä? Joo, kyllä. Hei, tsemppii Breisladeniin. Kiitos. Niin ja kiitos jousesta. Siinä oli Teemu Peltolan pikku interview. Kyllä me käydään katsomassa. Kato paljon, siellä on niin positiivista kantteria takana. Siellä on aika hyvin.
Ja, det är fint. Masse vinkel ut av pariseren. Lämmer over. Varmt opp hele veien, ja! Är det en Lotus Omega eller? Är det en Omega? Det är en Omega, men är det en Lotus Omega? Ja. Så cool! Härlig! Härlig! Dette er klassiske gatebilvibber, dere. Ja! Ja, nydelig! Liian pieni vaihtelu. Joakim Andersson. Fin linje än så länge. Då har vi mer rök bara, mer show. Nej. Åter, Ståndberg. Borta kommer CLK Merca. Nydelig. Ja, fin overgang. Ja, en liten korrigering der. Det her er en av mine favoritter, Morten. Fantastisk, herlig type. Jag säger ingenting. No comment. Nej. Sverige tar hem vinsten! Er det mulig? Den hadde du i den hule hånd, Andreas. Det står altså 3-2 Sverige! Täällä soi niinku musiikki ihan laidasta laitaan ja... Kyllähän me nyt laitettiin vähän Katri Helenaa täällä soimaan. Ruotsalaisille sitä hyvää. Katson sininen taivaan, tähti kirkkain suo. Meillähän on nyt ollut ongelmia ton hukkaportin kanssa, et ei jaksa Jousi pitää paineita, niin nyt siellä on tehty taikoja niin sanotusti tuolle hukkaportille ja ihan luottavaisin mielin huomiseen päivään ja katsotaan mitä huominen tuo tullessaan. Koitetaan totta kai ajaa niin paljon kuin mahdollista ja vikoja ulos ja Pojat lähtenyt vähän isolla liikkeelle, pikkuinen on tuolla iso jääkaappi ja on pakattina ja kuulen ja aina kaikkea. Joo, mut niillä ei ole Katri Helena. Niin, se on paha. Niin. Meillä soi Katri Helena. Mutta täällä mennään.
Sagaino Remix. Shake my show my thong, do my thing, ain't nothing wrong, ain't nothing wrong. The city I'm from is covered with federals that'll make your crew run, your crew run. It's next to come, dum diddy dum dum. My time's now. The city I'm from is covered with federals that'll make your crew run, your crew run. It's next to come, back in your one, boy you killed this one, dog. Baby keep moving that thing, baby keep moving that thing. I wanna take it to the boom boom room. So we can start a six, DJ. Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back, bring it back. Work it out, baby, work it out. If you see a girl that can shake color just like this, baby, take it down, baby, take it down. Jigger, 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 take it back to the floor. Jigger, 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 bend over, touch toes. Jigger, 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 take it back to the floor. Jigger, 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 bend over, touch toes. Good night, hold up, don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go. You can have anybody, any money, mo. Cause when you a boss, you could do what you want. Yeah. Shake my show my thong, do my thing, ain't nothing wrong, ain't nothing wrong. Se on lauantai-aamu. Hesa tää laittaa loput romut paikalleen, kun oli tosiaan koko keula auki, että saatiin, tai hän sai vaihdettua vesipumpun ja tehty uuden vesipumpun sinne. Tai vesipumpun peitekotelo tai peitelevy. Ja Miku säätää täällä alustaa. Sanoi eilen illalle, että otetaan pari naksua pitoa veke. Meillä on ollut ihan järkyttävästi pitoa tuolla. Hukkaporttiin tuli nyt ihan oikeat ohjaukset. Ja Annika täyttää tuolla jääkaappia vähän Red Bullia kokista. Jere nukkuu vielä luultavastikin. Me käytiin hakee vähän lisää menovettä. Nyt riittää hetki. Riittää hetkeksi, mutta sitten tuli lämpöjen kanssa koko aikaa 2 kierroksen jälkeen aina ongelmaa. Ja luulen, ettei se haukkaa tarpeeksi ilmaa tonne, niin Miku teki sit tommosen tonne vielä. Jos se niinku ohjaisi sitä vettä sinne. Vettä, ilmaa sinne, minne kuuluukin. Onko aamuraikas iloinen? Aamuraikas iloinen. Mä oon vielä toistaiseksi vain raikas ja aamu. On iloinen. Onks mä iloinen? Olet. Mutta kai mä sit on iloinen. On se parempi. Mutta
Aivan. Medan ni kan. T-shirtar och hästar finns fortfarande. Så vill ni ha officiella gatubilder.
perseestä. Mitä me nyt tehdään? Syö lettua. Lettu kesken. Kuukifiksi tarjoaa. Kyllä. Näin meille. Joka vuosi. On kuule kermaa, mansikkia, sokeria ja plätei. Kyllä. Tämä on sponsoroitu. Hemmetti, kun pojat herättiin mut äsken. Auto on ehkä kunnossa radalle. Mä herätyskin yli tunti sitten ekan kerran. Monta kertaa koitettiin herätellä. Esa halusi vielä keittää sulle kahvia, mutta ei se ikään herättänyt. Mä sain pari minuuttia lisää aikaa.
lähtivät taas koittamaan, josko nyt ei vuotelisi mitään. Tosiaan tossa äsken pojat koitti käydä tuolla radalla, mutta sit Esa soitti aika nopeasti, että vähän hikoilee öljyä sieltä, niin että tullaan vähän peseen ja katsomaan mitä hommelia. Nyt sit takaisin nopeasti käy koittamaan, että jos pääsis nyt sinne radalle asti katsomaan. Ja tuli testattu, että tarvii ainakin kahdella ihmisellä on hanskat tuolla. Esa ei päässyt kyytiin. Meni parisin luisussa taas. No kuis se nyt meni? On siellä enemmän voimaa kyllä. Nyt seokset on vähän päin prinkkala, että se kävi 0523 sanoi tuo Lambda. Ei pystynyt vedättämään ja tabletti hyppii koko aikaa pois disconnect välillä. Niin se teki tossa aamulla sitä samaa. Se kannattaa käynnistää uusiksi toi tabletti, että jos siinä on jotakin häikkää vaan. Mut on siellä enemmän voimaa nyt. Ja siis mä ajoin nyt periaatteessa toi namiruuvi kiinni. Mä tossa kun tuliks mä nyt tässä pääsuoraan ja vähän ruuvasin sitä ja en mä tiedä katoitteko se tossa. Siis en mä tiedä, on ne liukkaammat renkaat vai mikä homma. Se niinku haluaa mennä luisusta toi vehje. Kuski ei uskalla päästää sitä luisua, kun se täytyy antaa vaan kaasua niin paljon, että menee seokset päin prinkkalaan. Yeah. Alkaa porukka vähenemään täältä. Pikkuhiljaa mekin laitettiin tossa noin varikkoa kasaan ja siinä kilpuri oottelee trailerille pääsyä. Jätkät täällä istuskelee ja mietiskelee. Tää näyttää niin lavastetulta, vaikka ei edes ole. No, mikä meillä on fiilis? Meillähän on ihan hyvä fiilis, paitsi sääli, että joutuu lähteä täältä, kun nyt kun... Ei kun luojan kiitos, että pääsee lähtee. Nyt kun kerrankin olisi ollut mahdollisuus ajaa hyvin. No ajettiinhan me, mutta... Ajettiin? Ketkä me ajoa, mutta siis kuitenkin... No. Joo. Täällä on kinkerit niinku ohi jo. Ja mitä meillä jäi käteen? Meillä on ehjä auto. Niin, se on jo oikeesti aika hyvä se on tosi hyvä juttu. Auto on ehjä ja ei se enää mitään vuodakaan vissiinkään. Esa tehnyt tosi hyvää duunia kyllä. Ja se on ollut meidän porukan aivot ja Jere on ollut meidän datainssi ja Mikku on ollut tommonen... Mikä se nyt onkaan? Joka paikan höylä. Se olisi käynyt höyläämässä eilen jotain muutakin, mutta hävytön. Siis pankkikorttiaan olisi käynyt höyläämässä. Kun loppu kate. Niin. Paine loppu kesken. Niin. Ikävä tunnelma. No, mitä meillä nyt jäi käteen viikonlopusta? Mitkä on Jeren fiilikset? Väsyttää. Kotiin. Mitä se siis? Kaikki haluaa vaan kotiin. Kaikki haluaa kotiin. Oli niin kiva tapahtuma, että... Ei siis kotiin. Ihan oikeesti meillä koko viikonloppuhan me tapeltiin tuon auton kanssa. Tai siis pojat tappeli ja minä tappelin univelkoja vastaan. Ja se saatiin nyt tälle viimeisellä päivänä oikeesti skulaamaan silleen, että me mentiin heitä parisinkin ihan helposti meni jo luisussa, ei mitään ongelmaa. Mikko oli tehnyt pienen arviointivirheen ja laittanut tonne 255 alle taakse ja... Oli kun huomasin aika alkaa kuvaamaan, kun tuolla toi Extreme Race käynnissä. Niin mä tosiaan oikeesti rupesin miettimään, että jaksaakohan toi sutia. Kyllä se jakso sutia. Tänne Miku. Ups. Eiku piip. Niin. Mut ei siis... On hyvä fiilis. Hyvä. Mihin me mennään seuraavaksi? Varmaan juhannus nyt ollaan omissa oloissamme ja... Katsotaan nyt kun... Tää oli vähän kallis reissu. Meillä on kaikilla tilit tyhjänä. Siis aivan miinuksella. On velkaakin jouduttu ottamaan. Mulla on onneksi pankki tossa mukana, täytyy vähän neuvotella sen kanssa vielä. Lainakorkoja ja kaikkia tollasia. Vai mitä?
Mut hei jätkät, ihan tosi hyvä duuni. Kiitos. Tosi hyvä duuni. Tosi hyvä duuni. Mä luulen, että teillä oli joku salakättely. Ei ollut, kun se oli tommonen, kun sillä on Tinderi aina esillä. Perkele, kun siis jos toi puhuisi niinku muutakin kuin päissään Ruotsia ja Norjaa, niin meillä ei olisi Jereä täällä. Se olisi varmaan tosta kun mennään 6-7 pilttuuta tuonne päin, niin se oli tyttöracing-tiimi, niin se olisi ollut varmaan siellä. Se oli vastapäätä dieselimersuja, niin se olisi ollut siellä. Ei jäänyt kuvaajalle kiitosta, vaikka sait hienoa videopätkää. Ois tullut vaan silleen kits. Ja omat tosi paljon kiitos. Ole hyvä. Olen. Yritän ainakin olla paska kuski, mutta ei siinä muuta. Siis minä et sinä. Ai jaa, onko sä vaihtanut roska-auton kuski? Eikö lokasäiliön tyhjentäjäksi? Lokasäiliön tyhjentäjäksi. Paska kuski. Motonetin homma on liian sisäsiistiä, niin mennään noin oikeisiin töihin. Mut joo, täällä alkaa pidot niinku paranee, kun väki vähenee, niin me lähdetään kattoo nyt viimeisen kerran luisua ja siellä on nyt joku extreme härveli menossa, niin se nyt ei... No se mua ei nyt kiinnosta yhtään, se ei ole niin extreme-urheilua. Olisiko se siinä? Tuleeko se sieltä vai? Seuraavaksi vai? Joo, ei me Sitten tulee se ruukiin ja elikkä puoli tuntia, niin sitten me lähdetään kattoo luisua viimeisen kerran tälle viikonlopulle. Katsellaan. Kippis. Nyt ei ollut pöytää, että olisit voinut leikkiä rappusia.